millekin. Mennään vaikka 7. Tämä on 8-kerroksinen talo. Mä oon asunut täällä joskus, mutta tää on muuttunut niin paljon, että... Tässä on kuule kuskattu piano tässä hississä vuonna 85. Mitäs siihen sanot? Okei. Okay. Se mahtuu just ja just pystyy kyljelleen tähän näin. Ja... Lahden talojen, kun tää edelleen on. Mitenköhän tää... Minusta, vittu, muistaaks mä jotenkin väärin? Et hissistä kun tultiin, oliko se sille, että piti tulla käytävät ylös? Mut sen mä tiedän, että tääkin on muuten muuttunut. Tää on, mun kämppä oli tässä. Nääks se, tässä on ovenjälki. Joo. Tää on ihan selkeä juttu. Sitten täällä oli, mulla oli Ella-asema, niin täällä oli sellaiset... Ei täällä enää oo saatana. Tässä on nimittäin rappuset ylös. Jossain tässä. Ja mulla oli Ellaa tukiasema tässä, mutta... Tässä oli mun sisäänkäynti. Tässä näin. Siis hei, tässä oli, mä muistan, tää oli 19-neliöinen kämppä, mikä tässä oli. Tässä näin. Ja tossa vieressä oli 19-neliö, niin sit tossa oli saatana mun mielestä joku lapsiperhe asu. Ja tää on muuten sellainen käytävä, meillä oli 85 vuonna bileet täällä ja tota, meillä oli sit sellaisia vähän hupakkoja kylässä, niin ne hupakot saatana sai houkuteltua meidät jotenkin tänne käytävään alasti ja vittu ne paskapäät laittoi ovet kiinni. Oikein. Hupakot. Mut mun mielestä, mä nyt en muista, ihan en tarkkaan kyllä muista perkeleen, että... Sen mä muistan, että oli kyllä käytävä tästä tonne. Ja tuolla oli, sauna oli tuolla talossa, mut nythän nää on niinku tälleen erillään. Erillään tästä, että... Täällä mä kerkesin asumaan pitkät tovit. Ne on muuttunut noi kämpät sitten, että... En tiedä, eikö se sitten ole ollut, mutta tässä oli itse asiassa, tässä oli Pasi Viherrahon ensimmäinen ihan ihka oma kämppä. Tosin ei se ollut silloin tällainen se paikka, mutta näin se ajat muuttuvat. Tossa on ollut monta herkkää hetkeä heti, eikö sitä? Mm-hmm. Lähdetäänkö alakertaan? Ja siihen aikaan postit tuli tuonne alas. Kelaa nyt 19-neliötä. Niin, ei se ole. Ja meillä oli hyvä, vittu sellaisia bileitä, missä oli 20 tyyppiä, että kaikki veti röökiä. Aika huimaa menoa. Tällainen täällä, Ritaniemen katu 5, asunto 109, tosin se, sitä ei enää ole sitä numerointia, mutta sillä systeemillä mentiin. Tossa talossa sitä ollaan saatana oltu. Kato, kerrostaloelämää. Heti tulee pääverhoon kyttää. Niin. Mutta pääsetkö tästä jotenkin kääntymään? Mahtuuko tää kääntymään ilman, että tämä kolahtaa? Häh? Ota sä kuvassa. Mun pitää tsiikaa, että mahtuuko tää oikeesti kääntyä. Mulla on huono asento. Huono. Tossa me pelattiin lapsena jalkapalloa, kuule. Tossa takana. Ja tuolla oli herrojen sauna tuolla ylhäällä. No voi vittu. Mihkähän sä oot menossa? Sä mahut siitä välistä ruuhka menemään. Mene jonne. Mihin sä oot nyt menos? Sinnekö sä oot nyt menos? No mä lähden nyt tästä helvettiin. Kyllähän täällä mahtuu vaikka pittu kuorma autolla kulkemaan. Eihän se nyt ole ongelma.
Tässä me oltiin kirkonrottaa joskus. Tässä oli koppi, missä piti olla. Mikäli kuulette kahinaa, tämä on täysin normaalia ja ei pidä huolestua. Kur kur. Kur kur. Pitäisikö se lähteä kohta juomaan sitä viinaa? Vittu kun täältä ei näe saatana, tuleeko täältä ketään vai ei. Ei sieltä tule ketään. Otatko takaisin? Otatko takaisin? Kyllä, minä haluan takaisin ottaa tämän laadattoman kameran. Kur kur. Otamme hieman alkulientä. Mitä sitten tänään suunniteltaisiin? Häh? Onko mitään suunnitteluputkasia? Ei oo enää vittu elokuvateatteriakaan siinä. Saatana, siellä sitä on katseltu, kuulkaas, jotain Aladdinin taikalamppuja sun muita. Viedäänkö putkari tonne ryyppäämään muijisensa muijansa kanssa? Sieltä ne tuli iloisesti humalassa hoippuen. Tosta saas SDP-ideologiaa siitä, oikeudenmukaisuus ja lihanhimot ovat siinä heti vieressä. Sieltä lihanhimoja. Sossukin on hävinnyt, nyt sosiaalihuolto on todellakin hävinnyt tästä. Ei ole enää soskuakaan, saatana. Täältä sitä sai rahaa joskus, mutta ei enää tipu sitäkään. Tää on kuule joku kettu. Se on siis sun ensimmäinen kettu. Niin, mutta tää on se sama ensimmäinen. Tää on se ensimmäinen kettu nyt välillä etelän suunnasta katsottuna. Voi kun nää nuoret nykyään polttaa niin kauheesti tota tupakkaakin, saatana. Tää. Näytetään mallia, miten mennään. Vittu, takajouset on vähän huonosti pojos tolla kaverilla, mutta anna mennä nyt vaan. Anna mennä nyt vaan sillä paskakasalla. Omenahotelli oli tässä. Ei ole enää. Pitäisikö munkin hommata tommonen pakoputki? Sais niinku paljon miehekkäämpää menoa. Kato! Joulukuusi! Mitäs? Tänäänkö Lidlissä käytään? Missä Lidlissä? Mennäänkö me Lahden Lidliin vai minne Lidliin? Mennäänkö Lahden Lidliin? Mennäänkö Kivistönmäen Lidliin? Häh? Eletään vaarallisesti ja mennään. Onko se sama, missä kerran käytetään? Sama paskahan on taas tässä parkissa. Ootte sinun. Voi vittu, mä sanon, että perkele. Sitäkin muuten ihmetellyt, että noin nuoret, kun vetelee tollasin lautuilla, tolleen herättäneet. Sitten ne ihmettelee, että miksi poliisit niitä vainoo. Vittu, jos mä olisin kyttä, niin mä menisin heti katsoa, että mikä on homman nimi. Mutta kun en ole, ja onneksi en ole, saatana. Mennään sitten sinne Kivistönmäen Lidliin. Tämäkin talo kuulemma jossain kohtaa tästä lähtee. Lahti muuttuu, muututko sinä mukana? Muutu sinä mukana. Mennään sinne Kivistönmäen Lidli-myymälään sen takia, että sinne saa auton parkkiin. Vai mennäänkö Hepsiin? Ai niin, mutta kun Hepsi loppui 80-luvulla. Ei voida mennä. Ei voida mennä. Piluvii! Ja siis joku ääni päässä sanoo mulle, että mun kannattaa kääntyä tänne. Mä en sitten tiedä, miten se ääni sanoo, mutta ääni sanoo.
Vittu, mä muistan, mitä tässä oli saatana ennen tätä sykettä? Joku teollisuuskorttelihan tää oli, mutta en tarkkaan muista. Pitäis saada semmonen linssi muuten kameraan, saatana, että tota... että näkyis vitun paljon laajemmalta. Menkääs nyt pissikset perkele siitä vittu niitten perseittenne kanssa. Mennääs tänne. Vai mennäänkö Kitymarkettiin? Ei. Että Lidliin halutaan. Lidl on kallis! Ja sitten toinen kysymys oikeesti, että miten sä voit niinku ajatella, että sä säästät, kun sä meet kauppaan? Säästä nyt saatana rahaa ja tule meille! Siis, eikö enemmänkin säästä sillä, että ei mene minnekään? Ja kun säkin oot, istut sellaisen pankin päällä, niin kun sä et mee yhtään mihkään, niin sä säästät. Tiesitkö sä sitä? Onkohan tässä muuten kaksi kaistaa vai onks tää nyt joku virhe sitten? Mitä mieltä sä oot nyt asiasta? Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä Lahden keskustan Liepeiltä! Lievestuoreen Liisa mut lähetti teille terveisiä.